Flunssa, influenssa. Nämä ovat länsimaiden yleisimpiä tartuntatauteja. Oireet ovat tuttuja. Usein ne ovat lieviä, mutta joskus ne vievät voimat viikoiksi. Well, people think that to get cold or flu every winter is normal and trivial, but actually it's not. For one thing, there are significant economic implications, both in terms of time lost off work and costs to the healthcare system of people seeing their doctors and having medication prescribed and even being hospitalized. And older people die every year as a consequence of secondary infection, not actually the flu itself, but an infection that occurs because the flu weakens the immune system. Flunssan aiheuttajaviruksia on yli 200 erilaista ja niitä on joka puolella ympärillämme. Immuunijärjestelmämme joutuukin kovalle koetukselle. Ei olekaan ihme, että jopa terveemmätkin meistä saavat tartunnan silloin tällöin. I might have seen over 30,000 patients with respiratory tract infections and its complications. And from the very beginning of my work as a medical doctor, I included herbal medication as a very good option to treat my patients. Sveitsiläinen erikoislääkäri A.Vogel havaitsi vastaanotollaan, että punahattu on yksi tehokkaimmista lääkkeistä flunssaan. Echinaforce prevent respiratory tract infections, and second, it's very good means to treat an acute infection. Vuonna 2012 tehtiin suuri, lähes 800 osallistujaa sisältävä kliininen tutkimus, jossa selvitettiin tehoako Echinaforce flunssan ennaltaehkäisyyn. In the trial, we found that patients who were taking Echinaforce had fewer colds, but also Echinaforce was having greater benefit in those at more risk. People who had higher stress levels, people who were getting less sleep, smokers, etc. These higher risk groups seem to get even more benefit from the Echinaforce. Asiantuntijat eri puolilta maailmaa kokoontuivat äskettäin Royal Society of Medicine-yhdistyksen tiloihin Lontoossa keskustelemaan uusimmista tieteellisistä tutkimuksista. Tohtori Peter Fisher esitteli tutkimuksensa punahatusta ja kertoi, kuinka se tehoaa vakavampaan ja vaikeammin hoidettavaan influenssaan. The objective of the study was to assess whether a new preparation of echinacea, that's called Echinaforce hot drink, was as effective as the gold standard treatment, which is oseltamivir. And what we concluded is that Echinaforce hot drink is as effective as the gold standard treatment, oseltamivir, in terms of reducing the duration of flu, reducing the duration of fever. It's as effective in reducing the number of complications, bronchitis and so on. And it's better in terms of the number of side effects, particularly stomach trouble. Toisessa meta-analyysissä professori Sebastian Johnston, keuhkosairauksien erikoislääkäri, esitteli 6 eri tutkimuksen tuloksia, joihin oli osallistunut kaikkiaan yli 2400 henkilöä. So after combining all these studies and doing the analysis, we were able to show that if you take echinacea for a long period of time, a few months, that recurrent colds were reduced by about 35%, and complications of those colds were substantially reduced. Tulokset osoittivat, että punahattu vähentää riskiä sairastua muun muassa keuhkokuumeeseen, keuhkoputken tulehdukseen ja korvatulehduksiin. Nämä ovat flunssan ja influenssan seurauksena kehittyviä jälkitauteja. Tämä on merkittävä löytö. Mikään muu lääke ei ole tähän päivään mennessä osoittanut tällaista tehoa. Many people prefer to take a natural herbal treatment to a synthetic drug. We now know that it's just as effective, particularly as you can buy it yourself over the counter. Tärkeä tekijä nopeaan parantumiseen on flunssan ja influenssan hoitaminen heti niiden alkuvaiheessa. Punahatun etu on, että sitä on saatavilla helposti kaupoista ympäri maailmaa. Kuitenkaan moni ei tiedä, että punahattutuotteet voivat olla hyvinkin erilaisia teholtaan. A.Vogelilla tiedetään, että punahattu on tehokkain silloin, kun tuote valmistetaan tuoreesta kasvista vain muutaman tunnin jälkeen sadonkorjuusta. Näin perustajamme Alfred Vogel valmisti alkuperäiset rohtonsa jo vuosikymmeniä sitten. Hän sanoi, tuoreilla rohtokasveilla on laajempi ja syvempi teho. I've been fortunate enough to go out and see where the echinacea is grown in Switzerland, how it's processed and how it's standardized with great care. So you know you're getting a really high quality standardized product. And for clinical trials and as a patient, that is for me an absolute priority. A.Vogelin punahattuvalmistetta Echinaforcea käytetään flunssan hoitoon ja ennaltaehkäisyyn ympäri maailman. Nykytiede osoittaa, että punahattu tehoaa muuhunkin.
Tuoreesta punahatusta valmistettu uute auttaa paranemaan nopeammin ja se vähentää riskiä sairastua jälkitauteihin. Tästä syystä A.Vogelin punahattuvalmisteet ovat entistä korvaamattomampia tämän päivän kiireisille ihmisille. Lääke, jolla on myönteisiä vaikutuksia terveyteen, kaikille meille.